maailmahan toimii sähköllä. Se mahdollistaa tämän meidän nykyyhteiskunnan ja myöskin tämän yhteiskunnan kehittymisen, nyt tämän kestävän kehityksen niin kuin periaatteiden mukaisesti, ja että saadaan tämä maailma kestämään myös tuleville sukupolville. Eli mikäänhän ei toimi ilman sähköä. Haluatko muuttaa maailmaa? Kiinnostavatko älykkäät energiaratkaisut ja älylaitteet? Sähkötekniikan asiantuntijana ratkot tulevaisuuden haasteita. Meiltä saat kansainvälisesti huipputasoisen koulutuksen, jossa opit soveltamaan ilmiöiden teoriaa käytäntöön ja pääset tekemään digivihreän yhteiskunnan innovaatioita. Mulle on aina ollut ympäristöasiat tärkeitä, joten mä hain opiskelemaan Tampereelle sen takia, että mä olisin voinut opiskella noita uusiutuvien energialähteiden tekniikkaa. Lopulta mua sitten alkoi kiinnostaa langattomien tietoliikennetekniikoiden opintosuunnat. Mä valitsin Tampereen yliopiston, koska kaveri suositteli silloinen kämppikseni, sanoi, että täällä olisi aika hyvä ohjelma opiskella. Ja sitten kun vähän tutkiskelin tarkemmin, niin kyllä tää vei Otaniemestä voiton ainakin itselläni. Sähkötekniikan opinnoissa alkuvaiheessa kaikki opiskelijat saavat hyvän perusosaamisen koko sähkötekniikan laajasta kentästä. Ja sen jälkeen voi syventyä sitten mielenkiintoisimpaan osa-alueeseen. Ja mikä hienointa, kaikille niille osa-alueille on kasvavaa tarvetta. No täällähän opiskellaan vaikka millä tavalla. Täällä on perinteisiä luentoja, lukemista, mutta mikä täällä on ehdottomasti mun mielestä parasta, on se, että täällä yhdistetään teoria käytäntöön. Eli opiskellaan teoreettisesti ne perusteet, sitten sovelletaan niitä käytäntöön, rotoillaan joku laite, mitataan, testataan, rakennetaan ehkä ihan toimivia semmoisia kokonaisuuksia ja sitten sitä kautta opiskellaan ryhmissä, yksin, miten kenellekin sopii. No, kansainvälistyminen näkyy meillä sillä tavalla, että osa meidän opettajista on kansainvälisiä huippututkijoita, jotka opettaa englanniksi. Ja toisaalta meillä on englanninkielinen tutkinto-ohjelma, jossa sitten osa opinnoista tapahtuu heidän kanssa yhdessä. Ja se on sitä kotikansainvälistymistä. Sen lisäksi Tampereen yliopiston verkostot tarjoaa kattavan joukon erilaisia mahdollisuuksia vaihto-opiskeluun. Erityisen hauskaa täällä opinnoissa on se, että saa niinku päästä itse tekemään. Itse tehdään laitteet ja sitten mitataan ne itse sen jälkeen ja tehdään niistä se raportti. Se on ollut mun mielestä kivointa täällä ja mielenkiintoisinta. No siis musta ihaninta opiskelijaelämässä on täällä se, että tää on tosi yhteisöllinen paikka, että tonne voi meidän kiltahuoneelle vaan mennä, niin siellä on aina juttu seuraa, kahvi seuraa, voi pelata pelejä, jos ei jaksa opiskella. Tai sitten jos opiskelee siellä, niin aina löytyy joku, joka on samassa tilanteessa ja voi auttaa, niin se on tosi mukavaa. Tampere on Suomen opiskelijaystävällisin kaupunki. Tämä näkyy esimerkiksi vapaa-ajan aktiviteeteissa kulttuurin, ruoan ja kädentaitojen parista liikuntamahdollisuuksiin, joita sekä Tampereen korkeakouluyhteisö että kaupunki tarjoavat. Osallistu opiskelijatapahtumiin ja hanki liuta uusia ystäviä.